Ensimmäistä kertaa meillä Allan Kardecin opin ystävillä on ilo kutsua Suomeen brasilialainen Harold Dutra. Koulutukseltaan hän on tuomari, kirjailija ja kääntäjä. Erikoistuntemuksenaan hänellä on klassisen kreikan, aramean sekä raamatun hebrean kielet. Haroldo on perehtynyt raamatun alkuperäisteksteihin yhdessä spiritismin, toisin sanoen henkiopin, kirjallisuuden kanssa. Sitä kautta hän on saanut Jeesuksen opetuksiin hyvin syvällistä näkökulmaa, joka heijastuu hänen luennoistaan. Hänet tunnetaan kansainvälisesti hyvin arvostettuna luennoitsijana, joka esittelee Jeesuksen elämänohjeita hyvin luonnollisella ja ymmärrettävällä tavalla. Harold tulee Suomeen ottamaan osaa kirjakäännöksen ilosanoma julkistustilaisuuteen. Francisco Candido Xavier kirjoitti tämän teoksen mediokykynsä välityksellä 1940. Sen on allekirjoittanut Humberto de Campos, joka oli yksi Brasilian historian kunnioitetuimmista kirjailijoista. Teos sisältää syvällisiä kuvauksia Jeesuksen elämästä hänen ensimmäisten seuraajiensa kanssa. Jokainen ilosanoman kertomus tuo uudistuneita tunteita, jaloa liikutusta ja moraalista suuruutta. Ne kertovat tilanteista, jossa Jeesus ilmentyy omassa mittakaavassaan ystävänä, lapsena, matkakumppanina ja sielun kasvattajana myös jokapäiväisessä kanssakäymisessä. Teos vahvistaa samalla jälleen syntymän ihmisen sielun elossa säilymisen ruumiin kuoleman jälkeen sekä tuonpuoleisen kommunikoinnin. Ne ovat teemoja, jotka kohdataan myös Jeesuksen ja hänen seuraajiensa opetuksessa. Kirjan julkistustilaisuus yhdessä Harold Dutran luennon kanssa tullaan pitämään 9. huhtikuuta Helsingissä Balderin salissa. Lisäksi edeltävänä päivänä 8.4. järjestetään luento- ja keskustelutilaisuus Väksyn Metsätähtisäätiöllä. Tilaisuuksiin on vapaa pääsy. Tervetuloa mukaan! Ilmoittautuminen 8.4. mennessä sähköpostilla osoitteeseen info@allankardec.fi. Katso tarkemmat tiedot nettisivuilta www.allankardec.fi.